Hyvää keskipäivää, muruseni. Aurinkopaista niin kuin kuvasta näkyy tuolla. Mutta ei se anta. Mutta ei se haittaa yhtään. Päivä kahvita juuri ulkona menneet äkkiä päivänäköjään ja näinikin. Vähän tuulee, anteeksi, jos kävi mikkiä tämä. Mutta. Tuossa kävin jo kylällä. Vähän työasioita hoitamassa. En omia vaan. Ei ole enää firmaa onneksi. Vuokraantien kyvillä oli. Vuokraantilla oli jotain hommia tuolla. Tänne tosissaan tuolla on taas Nissan Tavaro, sohvaa ja pelynimurria tuollaista. Mutta pelataan pytytti iären taas ja ollaan nätisti. Ja tuli tällainen höpötyvideo nopee. Anteeksi siitä. Hehehehe. Nokkaan toko se enempäsin pyykki nimittäin. Ja näin. Mutta pelataan videoita jäädä. Moikka!